Huomenta Kämpin Capo Pinosta, Marbella, aurinkorannikko Espanja. Keskiviikko ja 11. päivä ensimmäistä. Sanna teki eilen tuolta Cerrado Aquilasin padelklubilta ton live-lähetyksen ja panno tuossa, että tekee tommosia pieniä live-lähetyksiä sieltä täältä tätä meidän reissua nyt enemmänkin. Ja mä ajattelin kokeilla puolestaan tämmöstä päivävlogia. Ikinä en ole tehnyt niin kuin varsinaista vlogia, että näitä meidän sarjavideoitahan ollaan tehty meidän reissuista, mutta tehdään tämmöinen päivävlogi, eli kuvataan tämä päivä tässä ja sitten illalla tämä vielä julkaistaan. Ja katsotaan, tämä on kokeilu itsellekin, että minkälainen tästä tulee, ei mitään tietoa. Ja kuinka haastava tämä on tehdä ja aikaa vievä ja onko sitä mahdollista tehdä jatkoa tälle, mutta jos laittakaa peukkua sitten kun näette tänne, että olisi tämä kiva, jos tämä saa paljon peukutuksia ja tykkäyksiä, niin tehdään jatkoa ja tietenkin sillä edellytyksellä, että ei ole ihan mahdotonta näin niin kuin tehdä. Tämä on ihan uusi kokeilu itsellekin. Mutta joo, kello on 8, Sanna just heräs kanssa tuossa ja mulla on täällä ensimmäinen kahvilasillinen menossa. Mä editoin tässä tosiaan video meidän matkailuautolla Espanjaan sarjasta. Ensimmäinen jakso pitäisi valmistua tai tulla, julkaistaan tällä viikolla. Vielä pitää miettiä, että onko se perjantai eli ylihuominen se julkaisupäivä. Ehkä se on, en tiedä. Mutta joo, tässä voin nyt näyttää sen verran tätä, että mitä tulema pitää, eli, tai minkälaista editointi täällä oli. Tässä mulla on Apple MacBook Pro. Tää on tuolla M1-sirulla oleva, silikonsirulla oleva. Ja sit mulla on tässä edessä niin kuin isompi näytteli. Tässä nyt sitten täällä, pannaan toi mikki vaikka tähän näin, niin täällä mulla on näitä klippejä. Täällä on sitten ääniraitoja, voiceover speakia, siellä on sitten musiikkia ja tästä kun scrollataan alaspäin, niin täällä sitten alkaa tulemaan niinku kuvattuja klippejä ja sieltä sitten valikoidaan klipit tänne ylös ääni tai tänne timelineille. Täällä menee niinku tää aikajana, eli täällä sitten leikataan näitä pätkiä, mitä täällä tuleman pitää. Ja siinä nyt musiikki pyörii. Ja siinä on karttaa ja muuta. Ja täällä nyt on kaiken näköistä sitten. Täällä on näitä, missä sitten ohjaillaan, säädetään, mitä kuvaan halutaan säätää ja näin poispäin. Ja täällä on efektit, mitä nyt jos halutaan käyttää, mitä tehdään. Ja sitten laitetaan, sitten kun tämä video on tehty varsinaisesti, sitten joskus kun tämä on leikattu, niin sen jälkeen mä vaihdan täältä workspace-näkymää, eli työpöytänäkymä. Silloin tämä heittää vähän niin kuin toisenlaiseksi tämän kuvan ja me voidaan heittää tämä vaikka yksi tämmöinen laivakuva tuohon. Klippataan se tuohon auki, eli täällä alhaalla näkyy sitten mittarit, täällä on vektroskooppi, missä me nähdään, että mitä värejä tässä on ja mikä se värien tasapaino on ja kuinka paljon sitä väriä on. Täällä on lumamittari, eli täällä on sitten yläreunassa, missä mä nyt näytän tätä kursoria, niin eli täällä näin. Niin siellä on toi satamittari, joka tarkoittaa sitten valkoisia värejä, tai valkoisia, mutta siis sitten kun on täysin valkoinen, ettei ole mitään datatietoa, kirkas valkoinen ja se on sitten kirkkaalla, niin se on tuo sadassa tai yli, ja sen yli sitten tuolla ei ole sitten enää oikeastaan mitään tietoa, että se on ihan kirkas. Vastaavasti täällä alhaalla on sitten musta, ja niin kuin tässä me nyt nähdään, niin täällä kun näkyy tämä musta, täysin musta, niin se kuvastaa tätä mustaa tässä, tätä karmia, että se on niin kuin vähän ylimustaa, että jos mä tän niin kuin nopsaa värjäisin, niin täältä ylhäältä me otetaan täältä väri
nää ympyrät täältä ja... Oh, sori, ei näkynyt. Täällä on nämä värikiekot. Täällä on varjot, keskivärit, kirkkaat värit ja sitten kokonaisuudessaan. Tää oikeanpuolimmaisella viiksellä pystyy säätämään kirkkautta ja niin kuin näistä kaikista ja sitten vasemmalla puolella väri, kuinka paljon siinä on väriä ja sitten täällä on näitä eri vaihtoehtoja. Täällä mennään yleensä näitä mä pyörittelen ja sitten täällä on kurves, eli täällä me saadaan sitten kontrasteja tai muuten vaan tällä samalla lumaskaalalla niin säädettyä värejä ja sitten täällä on RGB-värit, eli saadaan väritasapainoakin sitten säädettyä ja sitten kun mennään oikein detaileihin, niin täällä on sitten saadaan pipetillä värjättyä vaikka jotain kohtaa tarvittaessa. Mutta joo, se on niinku siitä värikorjauksesta tämmönen todella, todella nopsa. Nopsa tota noin, niin mennäänpäs takaisin tonne wheelseihin tonne. Mutta että esimerkiksi tässä nyt, jos mä otan tuolta pikkasen pudotetaan highlightteja, niin näette mitä tuolla vasemmalla alhaalla noin lumat. Highlightit pikkasen putoaa ja sitten täältä nostetaan shadowsa ja ihan vähän ylös saadaan toi, että se ei ole ihan nollissa, niin saadaan sitä säädettyä tonne. Ja sitten me nostetaan vähän keskiväriä, niin saadaan nostettua sitä keskisävyä siitä. Sitten me tehdään täällä vielä tämmönen kurvella tämmönen S-kurvi tonne ylös. Vähän kontrastia siihen kuvaan lisää sitä. Niin tolla värjäyksellä periaatteessa ja sitten jos sinne laitetaan vielä tuolta viilseestä ihan pikkasen väriä lisää, niin siihen se niin kuin on, ei isoja muutoksia, mutta tuossa ilman värikorjausta ja tuossa värikorjauksen kanssa. Ilman ja värikorjauksen kanssa. Pieniä juttuja, mutta loppupeleissä tarkkoja, mutta nyt tää oli ihan vaan heitin nopsaa tässä, niin nämä kyllä poistan täältä ensiksi ennen kuin mä että sitten korjaillaan ihan ajan kanssa kunnolla. Tää oli vaan esimerkkinä, heittelin nää tänne. Eli täältä käydään sitten tekemässä nollaukset näihin ja reset parameters ja sama homma tonne wheelseihin mennään reset parameters noin. Joo, mutta tällaista. Tällaista on sitten tää videoeditointi täällä. Seuraavaksi lähdetäänkö sitten varmaan aamiaiselle. Jaha, sit se onkin se aamiaisen vuoro. Mennään kattelee. Sanna tehnyt aamiaisen täällä. No niin, aamiainen vai? Vihdoin viimein herra susta tulee tänne. No, ei sitä malta lähteä. No ei malta. Joo, no, mitäs niin. Meidän... Wow, sitä ne on nyt tyhty. En tiedä, onko tämä nyt ihan videointia varten vaan tehty oikein viimeisen päälle? Ei, kun meillä on joka aamu tällaista. Niin. No ei. Vähän... Siis... Ötkeri, mysli, protein, mysli, maitoa. Joo, mulla on jogurttia vähän. Ja sitten, no aina on avokadoa vähän hedelmää, ihan mitä hedelmää vaan, ja sitten jonkunlaista kananmunaa ja kaikkea muuta, mutta tällaista on. Ja tuossa on meidän kesäkeittiö, siinä tapahtuu ihmeitä. Grillausta, vaille kaikki ruoanlaitto. Joo, mutta aletaan tässä nyt seuraavaksi sitten syömähommia. Joo, eli eihän tässä sen kummempaa näitä aamiaista nyt syödään ja sitten vähän jatketaan vielä töitä ja sen jälkeen olisi tarkoitus lähteä pelaa padeliin tuohon vähän ja katsotaan miten sitten päivä jatkuu. Varmaan töiden merkeissä iltapäiväkin. Niin, sä meet pelaa padeliin. Mm. Sä lähet uimaan, mutta mä meen pelaa padeliin. Sä meet vielä tai vesi juoksemaan kuntouttaa sitä sun selkeä. No, mitenhän tääkin syödä. Mm?
Hyvä on. Kyllä tästä lähtee. No, nyt lähdetään pelaamaan padeliin. Täältä vielä kypärä ja muut. Kauluri päähän. Vähän tää arkakaula, niin kuitenkin se aina tuulee niin paljon. Mutta korva tulppa. Korvaan. Hieno, mutta tuulinen keli. Aurinko paistaa makeasti. Jeps, nyt lähdetään.
päästiin kovasta tuulesta huolimatta tänne Pakosin padel-klubille. Ja tota, nyt on kiire pelaamaan, niin ei kerkeä kuvaa tän enempää. Ja hirveä tuuli ja mikit ei päällä. Mut joo, mennään tuonne. Huhhuh, pelit on pelattu. Kauhea meteli tässä koulun vieressä. Pelit on pelattu, ei muuta kuin pyörän selkää ja takaisin kohti kämppäriä. Katsotaan sitten, mitä tehdään, lähdetään kaupoille ja muuta kaikkea asioita hoitelemaan. No niin, nyt on sitten kaupassa käyty. Ei kuvattu kaupassa käyntiin, kun ihan jäätävää nälkä ei jääty sinne niin kuin yhtään ihmettelemään, että mitä tehdään ja kuvauskulmia ja muuta, vaan ihan hirveä nälkä, pikaruokaa. Mulla on tuolla pihvi, grilli päällä ja grillataan pihvi. Grilli on päällä. Tässä mulla on tota pihvi, Black Angus Herre Entrecote. Siis todella marmorinen pihvi, jos se nyt siihen näkyy. Tää on ihan näin laadukkaan huippupihvihinta, niin on kyllä tosi edullinen täällä. Tää on kyllä kympin pihvi. Tota, Suomessa puhuttais monen kympin pihvistä. Pikkasen täytyy pihvin kanssa kyllä punaviiniä juoda tänään. Ja tota, aina kun porukka kyselee, että mitäs täällä päivät sujuu ja miten kerkee tekee mitäkin, niin nythän kello on tota, hetkinen, nythän mulla on tää kello tässä eri käytössä, niin mitäs kello on nyt? 17.39. 17.39, eli 6:30 on kello. Tosiaan aamulla oli herätys, sitten duunia, aamiainen, padelii, sieltä täysiä himaa, kauppareissut läpi ja nyt sitten päivän ensimmäinen ruoka-aamia sen jälkeen. Voin sanoa, että mä näen ihan käveleviä hampurilaisia tai pihvejä. Mulla on tää grillattu entrecote tässä ja sitten tulee grillattu salaatti ja sit siihen tämmönen tomaatti, sipuli, salaatti vielä erikseen. Ja tota, semmosella nyt mennään tänään. Talouspaperi unohtu ostaa kaupasta. Semmosta se on välillä. Ja täällä päivällisen jälkeen sitten, niin päivä jatkuu. Yllätys, yllätys, videoiden editoinnilla, eli töillä jatketaan. Noin. Sitten pakko oli ottaa tosta vähän hamonia tähän väliin. On niin jäätävä nälkä, että tää on hyvä hamon peijottaa, eli sitä kaveria, sitä musta, no nyt meni, sitä musta jalkasta tai sorkkasta kaveria, ketä syö siellä tammenterhoja. Joo. Tuolla kameran ulkopuolella Sanna yrittää huutua hänelle kanssa. Joo. Sokerit on niin alhaalla, että ihan sokeritansa painoit kädet ihan vapisen. Kaupasta tarttu käteen Riohan Comprotillo Reserva 2016. Mitä tää oli? 4 €? 5 ehkä. 4,5. 4-5 € väliin. Hintalaatusuhde. Oikein bueno. Että tota, tietenkin tämmönen pihvi ansaitsis vielä oikein niin viimeisen päälle viinin, mutta nyt mennään tolla ja nautitaan sillä. Saat ton viimeisen tosta. Mä tulin tänne lokkina. Joo. Kiitos. No niin. Sinne meni. Tässä on meidän kesäkeittiö. Mitäs rouva meinaa nyt touhu tässä laitat lieden päälle? Tällainen provolone juusto tulee mulle. Mä paistan tätä, mutta mä laitan varmaan vaan puolet. Okay.
Selvä. No, katsellaan se jossain kohtaa, kun paistelet sitä sitten. Menee provolone juusto tänne näin. Siinä oli oreganoa mukana ja jotain mausteita. Kauan sä paistat tota? En kauaa. Eli sun pihvi pitää mennä rilliin nyt. No se lähtee nyt. Paitsi että mä laitan sit tommoset grillaa vähän noita salaatteja, kaadan aika vähän öljyä siihen. Tai sä voisit oikeastaan kaataa, kun sulla on kädet vapaana, mä kuvaan tätä. Niin tota, herppä siihen vähän. Siinä on vähän öljyä nyt. Öljyt on siinä. Nyt lähdetään heittämään niitä grilliin. Nyt alkaa olla grillissä. Grilli riittävän kuuma. Otetaan täältä. Nämä tonne. Ja steikki tietenkin sinne. Ja nyt tota, mä haluan tän grillaa ihan puhtaasti niin kuin suoralla lämmöllä. Et mä en laita kantta kiinni poikkeuksellisesti. Yleensähän tämmöisellä kansigrilleillä grillataan niin kuin luukku kiinni. Tämä haluan ottaa sillä tavalla, että ihan niin kuin pintoja pitkin grillaa se molemmin puolin. Yhdellä kerralla käännetään. Mä en halua siihen niin sanottu uuniefektiä, että se alkaa kypsentää toiselta puolelta samaan aikaan. Onko iloinen mies, kun tulee ruokaa? On. Tonne jos näkyy yhtään, niin aurinko on siis vielä ylhäällä, mutta se on vähän tuo pilvi vielä. Normaalisti tästä paistaisi vielä aurinko, mutta siellä se on vähän pilvi vielä. Tuli tommonen pilviraja menee tuolla. Tästä sitten myydään makkaraa ja pihviä porukalle kävelee. Joo, hei, nyt meillä alkaa olla tässä niinku pihvi justiin käännettynä. Tein tuohon tommoset, ehkä en tiedä klassisen, mutta tommosen ruudukon. Käänsi sitä sen verran kesken tuossa paiston, niin kuin se oli toista pintaa. Ja salatit on saanut sinne pienet raidat ja kohta ostetaan salatit, ettei ne ihan pala, mutta saa kypsyä. Kypsyy tossa ja sitten kun pihviin ilmestyy lihasnestettä tuohon pinnalle. Nyt tästä voi kokeilla vielä, niin tää on vielä pikkasen turhan raaka sieltä keskeltä, niin antaa sen vielä olla siinä. Ja kohta sen kurkkaa, että katsotaan, jos mä vedän senkin. Kerro tosta. No joo, tässä on sitten tomaatti. Punasipuli ja oliiviöljy, eikä siis sen kummempaa. Vähän musta pippuri, mä muuten rouhasen. Joo, mutta on oikein kurmea salatti. Siinä on kantakin vielä tallella. Kanta tallella? Tomaatissa. Ai, no niin, tosi kurmea. Yleensä otetaan gurmeettis veke, mutta rouva näköjään ei ottanut sitten tämmöistä gurmeetta. Mutta ei se mitään. Pääasiassa pihvi tulee hyväksi. Nämä on niin rasvasia, niin hyviä pihvejä, että näitä ei vaan voi mokata. Et vaikka se menisi paiston suhteen ja grillauksen suhteenkin vähän yli, siitä huolimatta, siellä on niin paljon rasvaa tuossa lihassa, että se pysyy mehukkaana. Ja se voi vähän demonstroida näitä. Ei yleensä kannata paljon vatkoa näitä pihvejä, mutta tästä nyt pikkasen jos heruttelee. No ei sieltä tuttuukaan aina, mutta liekkiä pikkasen antaa sieltä. Hei, noi salatit nostetaan nyt. Tässä kohtaa. Sitten kuvaus loppuu, niin siirretään nämä toiset salaatit sun lautaselle. Tässä ei kauan mene. Nyt alkaa nousee jo pikkasen nestepintaa. Ja meillä on kohta valmis pihvi, mutta mä nostan nämä salaatit. Joo, nuolasin sormeen ja kun kokeilin tuosta pintaa, niin sittenhän pippuri meni väärään kurkkuun vähän tuossa, mutta nyt alkaa tosiaan helmeilee täältä keskeltäkin pikkasen
Se alkaa napakoitua toi pihvi. Toisin sanoen kypsymään. Vielä hetki ja sit otetaan se pois. Ja aurinko alkaa paistaa aika makea. Siinä on meillä pihvi. Ei muuta kuin putsataan vähän grilliä tässä, mutta tietysti kun tämä grilli on kuumana, niin se on helppo putsaa. Näin. Lähdetään herkuttelemaan. Sitten sulla on provoloinen täällä. Haluatko sä itse tän nostiskella vai? Nosta vaan. Se on vähän tiukasti ainakin. Joo, mutta haluatko sä tän niinku lättynä vai? Mä oikein tiedän. Lättynä vai rullana? No nyt otan sormella kylmästi, kun nyt keskenään tästä tehdään. Tää ei nyt ihan... No, tästä ihan mahtuu lättynä. Se just vähän. Onpa hienon näköinen. Siinä on sun rasvas ja tuolla on mun rasva. Nyt me herkutellaan. Ideana on sitten vielä laittaa täältä vähän limeä tän salaatin päälle. Saa pikkasen happoa siihen kivasti. Ops, no sehän putosi komeasti. Joo. Tämmöisellä setillä me lähdetään nyt sitten herkuttelemaan. Tää oli tää päivä tässä ja jos nyt illasta kiinnostaa mitä vielä tehdään, niin tehdään tosiaan töitä ja sit mennään nukkumaan. Moro moro. Päivävlogi ei loppunutkaan tuohon ateriointiin vielä. Viimeiset ajatukset vielä päivästä. Kiitos vielä Hannu ja Teija tuli tuohon meitä viihdyttämään vielä tuossa illalla. Oli oikein hauska ilta istua ja jutella ja kello on nyt 21.30. Alan nyt sitten vielä editoimaan tämän vlogin valmiiksi ja ladataan se vielä YouTubeen, että se on vielä sitten ainakin täällä meidän Espanjan aikaan katsottavissa tämän vuorokauden aikana ja sitten viimeistään sitten yöllä siellä Suomen aikaan. Joo, paljon jäi kuvaamatta, niin kuin kaupassa käynti jäi kuvaamatta ja jäikö jotain muuta. No ei oikeastaan muuta, mutta se nyt jäi kuvaamatta, että mitä niin kuin siellä kaupassa ostettiin ja kaikkea muuta, mutta olihan tämä yksi kokemus. Katsotaan, tuleeko jatkoa. Laittakaa peukkua videolle, jos tykkäsitte, että oli nyt sellaista, että tämmöistä kannattaa laittaa lisää tai sitten jos ei tule peukkoja, niin tämä oli tämmöinen kokeilu. Jes, ei muuta kuin mä editoin tämän videon ja hyvää yötä. Moi!